Joo, just Sä tota. haluaisit, että... No mut jos se ärsyttää sua, niin onko se mun vai sun vika? Hyvä Anniina! Minä en ole tunteeni. Se ei ole mikään uhka. Se pyörä, johon mä silloin joudun, sitoo nekin sisään. Joo, oikein hyvä, jatka vaan. No niin, olen sanonut. Tässä on ollut miten hienoa, kun Tässä tunkee itseensä ollaan. lähelle sitä ja näkee sen ihanan vaaleanpunaisen kielen. Niin kun joo, kun se ärsyttää mun koko ajan, mä en halua mennä Joo. sinne. Niin Nyt se yrittää... sun pitää olla guruna. Joo, Kiitos. joo, okei. Joo, mä tarttin oikein kunnon potkun itse tärkeyden Sun perseeseen. paha olos on sun asias. Ei mulla ole paha olo, mulla on hyvä olo. Vieläkin hiljentää vauhtia. 120 koko ajan. Sitten susta tulee vielä tommonen nössö. Helle tekee. Ei mitään särmää, ei yhtään Kärpäset nostaa veren. Tiedät kaiken! Helvetin selkää puukattaja! Mietitään vähän. Mä olen Gurun tyttöystävä. Tässä on Raiska. Joen Guru. Ranne guru. Kaiva se Guru esiin. Älä kuruttele. Jogi guru. Mä en ole guru. Guru. Intiassa Gurut kaapii. Työnnä se guru perseesees. Mä en ole guru. Toi sun guruilus. Työnnä se guru perseesees. Gurut on hauskoja veikkoja. Gurupuhetta. Ei kai sellainen Gurulle sopisikaan. Varsinainen guru. Sanotaan, että Gurut on hauskoja veikkoja. Mä olen pyörre. Se taitaa olla totta. Mä olen tunteet. Tule niin, että tuntuu. Oh, mun tunteet. Oi, rakas. Sä olet ihan mielettömän energinen. Anna mulle sun kylmää kuumaa virtaas. Tunnustele mua. Sä olet mun syöpä! Mun tunteet! Ne on puukotettu. Hei! Puukotetut tunteet. Nehän tässä tappelee, eikä me! Puukotetut tunteet! Kajakki! Virtamies ja pyörteessä. Mä hoidan tunteet. Viina on tunnejuoma. Viina. Pullo. Ne on kaikki yhtä kirkkaita. Koko mun elämä on ollut ilonvoitto kulkua. Mutta ei se ole mun syytä, että kissa syö tiaisen. Tai että sydän sykkii toisen tahtiin. Mä en ole sopimus. Mulla ei ole kotia, vaikka mä olenkin viikannut lakana, mutta mä olen myös rautatieasema haju. Apsu. Mä olen sytytyslanka ja kukkasen päässä. Anteeksi, että mä oon valehdellut itselleni.